Heippa taas kaikille ja tervetuloa Lego Cityn pariin. Anteeksi, mutta satutteko tietämään, onko tässä lähistöllä sellainen kuin Villin tila? Ai se vai? Juu, kyllä minä tiedän. Se on ihan tuossa vieressä. Jatkat vaan tuosta matkaa. Kiitos. Verna etsiskeli karjatilaa, jonka nimi oli Villin Ranchi. Taidan olla jo lähellä. Tuostahan tuo erämaa alkaa. Vähän kyllä jännittää, kuinka ensimmäinen päiväni sujuu. Paras ottaa rauhallisesti. Tuossahan se lukee. Ranch. Tuo näyttää kyllä kaupunkineitoselta. Ai hei, en huomannutkaan sinua. Minähän olen kerrassaan huomaamaton. Sinä olet varmaan se uusi työntekijä. Vernahan se oli. Kyllä, oikeassa olet. Katso äiti, sieltä tuli uusi työntekijä. Hienoa. Tule, esittelen sinut vaimolleni. Doris, hei, täällä on meidän uusi työntekijämme. Hei vaan, minä olen Verna. Terve, hauska tutustua. Oliko sinulla kokemusta näistä töistä? No kyllähän minä olen hevosella ratsastanut, mutta en minä aiemmin ole ollut tällaisella ranchillä. Selvä, me opetamme kyllä. Isä, tuossa tuo on. Loistavaa, se on varmastikin se tulikko. Laitanko sen muiden hevosten seuraan? Tottahan toki. Ja anna tuolle uudelle neidille joku säyseä hevonen. Anteeksi, kuulenko oikein, että saan valita hevoseni? Oh, mitä tuosta tulee? Tässä olisi kiltti Bella. Kaikki ratsastavat sillä ihan ensimmäistä kertaa. Se on tosi rauhallinen. Ei tee mitään. Jaa, kyllä minä voisin ottaa jonkun vähän virkeämmän. Tuon. Senkö? Kaupunkilaistyttö, en tiedä mitä tästä tulee. Minähän sanoin, että ota joku, jolla on kokemusta. Mutta Verna ei mennyt sieltä, mistä aita on matalin. Hänellä nimittäin oli kokemusta hevosista. No niin, villikkoko se sinun nimesi olikin. Vai tulikko? Se sopii mainiosti. Mutta ota vähän rauhallisemmin. Verna ei kertonut Billille, että hänellä oli kokemusta hevosten kesyttämisestä. No niin, rauhassa vaan. Ei ole hätää. Ja hetkessä tulikko oli kesytetty. Nämä muuthan ovat ihan rauhallisia. Juu, totta, ne on jo kesytetty. No sittenhän tämä on helppo homma. Oliko hevosia näiden lisäksi lisää? Ei ollut. Hänhän pärjää hyvin. Niin, ei ole tutustunut vielä tulikkoon. Voisin näyttää, mitä muita tehtäviä meillä on. Ai niin, ja minun pitää varoittaa sinua, että täällä on ollut karjavarkaita. Heille kelpaa hevosetkin. Vai niin? Täällä vaikuttaisi olevan sangen rauhallista. Totta, ei tapahdu oikeastaan mitään, mutta sehän sopii meille. Jatketaanko sitten matkaa, nyt kun niitä karjavarkaitakin on näkynyt? Aivan, näitkö sinä? En. Niin, liikkeellä oli yksi varkaista, nimeltään Hopea Housu. Nyt olisi hyvä tilaisuus varastaa heppa. Saavatko Bill ja Doris tietää, että Verna ratsasti tulikolla? Ja entä uusi Hopea Housu Rosvo? Onnistuuko hän varastamaan hevosen? Se selviää seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katsoit videoni. Moikka!